Terve vaan kaikille, Mikko tässä ja mä nyt ajattelin vaan tälle spontaanisti antaa mun omat mielipiteet tähän, mitä Konamilla on tapahtunut viime aikoina Kojiman lähtemisen Metal Gear Solid ja ton Silent Hillsin kanssa. Elikkä justiinsa äsken luin uutisen, mä laitan linkin tonne kuvaukseen, mutta mä en laita linkkejä näistä kaikista lähteistä, mitä mä käytän tässä nyt. Elikkä ennen kuin menee sen Silent Hillsin, niin kaikkihan jo varmasti on kuullut, että Hideo Kojima, Metal Gear Solid-sarjan tekijä, on lähtemässä Konamilta tämän vuoden lopussa. Nämä uutiset ilmestyi ensimmäisen kerran jossain about kuukausi sitten. Ihan sille yhtäkkiä, pam, tulee vaan juttu, että Kojima lähtee, kun Phantom Pain on valmis. Ja heti kun nämä uutiset oli tullut, niin Konami jopa siis poisti Hideo Kojiman nimen kaikesta niiden Metal Gear Solid 5:n marketoinnista. Missään ei lue enää Hideo Kojima Game. Jo tää yksinään merkkaa sitä, että jotakin ikävää on käynyt. Se on nyt varmistettu, että Konami ei anna Kojimalle potkuja. Mutta mitä mä uskon on se, että Konami teki jotain, mistä Kojima ei pitänyt. Ja päättää, että hän nyt sitten lähtee, mutta kuitenkin tekee Phantom Painin onneksi loppuun. Ja tietenkään fanit, minä mukaan lukien, ei ole tyytyväisiä tähän, koska tämä kuulostaa siltä, että tässä Konami ampuu itseään jalkaa toistuvasti, ihan siis koko ajan. Skenaario siis nyt mitä luultavimmin mun omassa päässä skenaario on mennyt seuraavasti. Kojima tekee Phantom Painia, kaikki tietää, että siitä tulee loistava peli, kaikki on ihan pirun hype, koska Hideo Kojima on yhtä kuin laatua. Sitten Konamilta tulee joku jäbä, hei herra Kojima, me tehdään nyt tälle. Ja sitten Kojima on vaan ettepäs tee. Ja Konami on vaan, kyllä me tehdään hyviä, järkeviä päätöksiä tehdään tässä. Kojima suuttuu ja sanoo, että okei, meitsi lähtee. Uutinen vuotaa, fanit suuttuu hän sikana, että mitä helvettiä tapahtuu, miksi Kojima lähtee. Okei, no Konami miettii, että no tää on kyllä ikävää meidän imagolle, että Kojima lähtee. Miten me voitais fiksata tää tilanne? Hei, mä tiedän. Poistetaan Kojiman nimi noista Phantom Painin julisteista ja marketoinnista trailereista. Se varmasti lepyttää näitä faneja, vai mitä? Ei, fanit suuttuu. Minkä takia ne poistaa Kojiman nimen sen omasta pelistä? Kaikissa Metal Gearissa on aina lukenut Hideo Kojima-peli. Ja sen nimi yksinään kantaa niin paljon painoa, että kaikki ketkä pelaa Metal Gearia tietää kuka Hideo Kojima on. Okei. Noiden nimi on poistettu, kaikki taas suuttuu, mutta pikkuhiljaa ne alkaa leppymään, että joo, no hyvä, onneksi Kojima tekee pelin loppuun, me saadaan silti sairaan hyvä peli. Sitten Konami tulee, että kun Kojima lähtee, niin Metal Gear-sarja ei pysähdy. Me aletaan tekemään meidän omia Metal Gear-pelejä nytte, ja varmistetaan, että niistä tulee laadukkaita. Kuka muistaa, miten kävi, kun Silent Hillin alkuperäinen kehittäjätiimi läksi pois? Silent Hill 4:ssa oli vielä osa vanhasta tiimistä jäljellä. Ja se peli on verrattavissa vielä niihin vanhoihin peleihin ihan hyvin. Ja sen jälkeen kaikki meni täysin päin persettä. Koska Konami alkoi pistämään ihan ihmeellisiä tiimejä tekemään niitä pelejä. Ja Silent Hill-sarja on ollut oikeasti, ei ole lähimainkaan niin hyvä sen jälkeen kuin mitä se oli 1, 2, 3, 4. Elikkä nytten me voidaan olettaa, että tämä sama tapahtuu Metal Gearille. Miksiköhän ihmiset ei yhtäkkiä pidä Konamista enää? Okei, no sitten porukka alkaa totta kai pelkäämään sitä, että ei hitto, mitähän nyt tolle Silent Hillsille käy. PT:n traileri tuli ja kun porukka kuulee, että uusi Silent Hill-peli, totta kai okei, lisää Silent Hillia. Ja sitten näki, että Hideo Kojima. Hideo Kojima tekee Silent Hillin. Oh my god. Nyt kaikki on sitä mieltä, että ei hitto, Silent Hill voi pelastaa. Mäkin olen sitä mieltä, koska PT, Silent Hillsin se playable teaser demo, on erinomainen, se on loistava, se on sairaan pelottava. Hideo Kojima on just sitä, mitä Silent Hill-sarja vaatii. Okei, no nyt ne on poistanut Kojiman nimen myös Silent Hillsistä. Okei, taas on ammuttu itseään jalkaa. Ja nyt tämä viimeisin juttu on, kato, kun fanit on tosi huolissaan myös siitä, että mitä Silent Hillsille käy. Kojima jää pois. Jos se uusi ohjaaja pitää sen saman suunnan tai vaan rakentaa sen päälle, mitä Kojima teki, niin ehkä se voi vielä pelastaa. Porukka on silti hype Silent Hillsistä. Nyt ne poisti sen demon PlayStation Storesta. On aikeissa poistaa. Mä en tiedä, onko se nyt täällä Euroopassa poistunut vielä, mutta ne on aikeissa poistaa PT:n tuolta Storesta. Ja tämäkö vakuuttaisi ihmisille sen, että Silent Hills vielä tulee? Koska jos Silent Hills on peruttu,
ne menetti ihan helvetisti asiakkaita. Porukka olisi ostanut sitä peliä ihan sikana. Konami ei ole mitään muuta tehnyt kuin ampunut itseään jalkaan viime aikoina. Siis ei ole mitään hyvää tehnyt viime aikoina. Aina kun kuulet, että Konamilla nyt tapahtuu jotain, sit sä luet sen ja sä petyt ihan vitusti, koska se on aina... Ne tekee jotakin tyhmää. Ne poistaa Kojiman nimen niistä peleistä. Ne poistaa PT:n storesta. Niinku, ainoa mikä nyt enää on varmaa on se, että Phantom Painista tulee hyvä peli. Ja sen jälkeen me voidaan odottaa, että Metal Gear-sarja menee viemäriin. Ja sen jälkeen, niinku nytkin me voidaan jo odottaa, me on aika varmaa, että Silent Hillsille käy ihan hiton huonosti. Jos se demo on vielä saatavissa, käykää latamassa PT teidän konsoleille ja antakaa sen olla siellä. Se ei saa hävitä, koska se on merkittävä niinku peli. Vittu mitä paskaa. Niinku, mä luulin, että Capcom on ainoa, joka tekee huonoja päätöksiä.